täys ja lyhyt oikea täys 5. Lyhyt vasen ja oikea täys 250. Vasen nopea plus ja hyppy täys. Ja huomio hämää tarkasti oikea täys miinus heti yli hypyn oikea eri. Sitten oikea täys miinus heti yli hypyn oikea eri. 3. Yli nypyn vasen nopea. Siis yli nypyn vasen nopea 250. Oikea nopea 3. Siis oikea nopea 3. Huomio yli nypyn lyhyt vasen. Ja nyppy vasen laita heti oikea hidas. Siis nyppy vasen laita heti oikea hidas. 3. Ylinypyn oikea täys 5. Ylinypyn vasen eri 5. Vasen eri. Ja oikea täys. Ja ylinypyn vasen täys. Ja pikkunyppy täys 3. Vasen hidas risteys 5. Oikea täys ylinypyn 3. Vasen täys 100. Vasen täys 100. Yli pikkunyppy pitkä oikea täys 150. Vasen nopea 100. Siis vasen nopea 100. Nyppy vasen laita ja oikea eri. Siis nyppy vasen laita ja oikea eri 100. Nyppy oikea laita täys 3. Yli nypyn vasen eri tarkasti 3. Oikea nopea plus. Siis oikea nopea plus ja nyppy täys 100. Yli nypyn vasen nopea ja oikea nopea. Siis ja oikea nopea ja vasen täys. 5. Oikea täys yli nypyn 100. Lyhyt oikea täys miinus heti yli nypyn vasen täys miinus. 3. Oikea täys ja yli nypyn pirun pitkä vasen täys 300. Yli nypyn vasen täys 3. Oikea täys miinus kirraa tarkasti. Yli nypyn vasen täys 3. Oikea täys miinus kirraa tarkasti ja nyppy täys 100. Yli pikkunypy oikea täys 100. Nyppy oikea laita täys 3, vasen eri plus 5. Nyppy täys 100. Vasen täys 5. Yli nyppy oikea täys miinus tarkasti sumppuun. Siis yli nyppy oikea täys miinus tarkasti sumppuun. Heti lyhyt vasen täys ja oikea täys. Heti hyppy täys 3, pitkä vasen. Pidä 2. Oikea nopea miinusristeys. 100. Oikea täys 3. Yli nypy oikea täys miinus 5. Oikea eri miinus 2. Pitkä vasen nopea plus. Siis pitkä vasen nopea plus. Ja yli nypyn lyhyt oikea täys 7. Oikea nopea ylös. Pidä ja huomio yli nypyn vasen hidas. Siis ja huomio yli nypyn vasen hidas. 150. Oikea nopea 7. Yli nypyn vasen eri miinus tarkasti 100. Yli nypyn vasen täys 150. Yli nypyn vasen täys miinus tarkasti 100. Oikea eri miinus ja yli nypyn pitkä vasen eri. Siis oikea eri miinus ja yli nypyn pitkä vasen eri. 7. Pitkä oikea täys yli nypyn 5. Nyppy vasen laita 3, oikea eri. Siis nyppy vasen laita 3, oikea eri. Ja nyppy vasen laita täys 150. Vasen täys 3. Nyppy täys ja kaksosainen pitkä oikea täys miinus. Lopussa sumppuun pidä. Heti yli nypyn vasen eri plus. Siis heti yli nypyn vasen eri plus. 3. Pitkä oikea eri plus tarkasti 3. Oikea täys 100. Nyppy täys 100. Yli pikkunyppy piru pitkä vasen täys miinus. Ylös lopussa pidä. Jatkuu huomio pikkunyppy vasen laita ja pyöreä oikein nopea älä. Siis pikkunyppy vasen laita ja pyöreä oikein nopea älä. Ja vasen täys 5. Yli nypyn ahdas lyhyt oikein eri 7.
oikee täys 5, oikee täys 100. Vasen eri tarkasti 5, siis vasen eri tarkasti 5. Ylinypyn oikee täys 100. Lyhyt vasen täys miinus 100. Ylinypyn vasen täys 100. Ylinypyn vasen täys 7. Nyppy oikea laita 2 vasen nopea miinus. Siis nyppy oikea laita 2 vasen nopea miinus 5. Pitkä vasen täys miinus, lopussa sumppuun heti ylinypyn pitkä oikee täys. Lopussa nyppy 3, oikee nopea alas. Lopussa nyppy 3, oikee nopea alas. 3, pitkä vasen nopea. Pitkä vasen nopea. Ja oikee jatkuu oikee nopea. Siis oikee jatkuu oikee nopea. 7. Oikee eri miinus, ylös, sumppuun heti vasen täys ylinypyn 100. Oikee täys 7, oikee nopea 2. Siis oikee nopea 2. Vasen nopea miinus. Siis vasen nopea miinus. Jatkuu. Ylinypyn vasen täys 3. Oikee täys. Ja nyppy täys 5. Lyhyt oikee täys miinus ja kaksosainen pitkä vasen täys. Lopussa ylinypyn 5. Vasen nopea 150. Siis vasen nopea 150. Vasen täys 150. Nyppy täys ja vasen täys 7. Oikee täys miinus pidä yli hypyn. Siis oikee täys miinus pidä yli hypyn heti hyppy vasen laita. Ja oikee täys miinus 3. Lyhyt oikee täys miinus. Sido ylinypyn vasen eri sumppuun 5. Ylihypyn vasen eri plus. Siis ylinypyn vasen eri plus. Ja ylinypyn oikee nopea 7. Maali, vasen täys.